2014 mä olin Kia Rio, 61 000 ajettu. Tämä edustaa korealaisissa autoissa vielä sitä sukupolvea, mikä ei ihan sitä aivan terävintä autosuunnittelun kärkeä ollut, toisin kuin tänä päivänä. Mutta olisiko tämmöinen 10 900 euron korealainen pikkuperheauto kenties nappivalinta käytettynä? Ei lähde palamaan. Kiassa toinen rekisterikilven valo on pimentynyt. Kia on käyttänyt markkinointivalttina kohtalaisen pitkää takuuta ja ainakin haluaa antaa ymmärtää, että se edellyttäisi merkkihuollossa käyttämistä. No, siihen mä en ota kantaa, mutta täällä näyttää olevan ihan täydellinen merkkiliikkeen huoltokirja, viimeksi syyskuun lopulla leimattu, ajomäärässä 60 000 kilometriä, eli aivan juuri äsken. Ihan mainio, seuraava huolto vasta vuoden päästä, eli syyskuussa 2020 tai vajavuossa siihen aikaan, joka tapauksessa. Tiedätkö tämä nyt ihan nillittämistä vai onko tämä oikea vika, mutta pikkasen nämä takalukun kaasujoista niin kuin väsähtäneessä olotilassa, että tämä joutui häiriksen niin kuin nostamaan ylös. Kyllä se pysyy sitten sen jälkeen ylhäällä, mutta en tiedä, vähän tämä tämmöistä niin kuin puolivillasta toimintaa. Reilu 5 vuotta vanha Kia Rio näyttää aika tyypilliseltä lajinsa edustajalta. Takana on itse asiassa kohtuullisen vähän jopa tuota pintaruostetta, mutta tuolla etuapurungossa näyttää oleva kyllä sitäkin enemmän. Muutoin ihan suhteellisen siistin näköinen auto, mitä tietysti voisi näillä kilometreillä ehkä toivoa ja olettaa. Putkea on, no en tiedä, ei sitä ehkä uusittu. Ei kyllä se alkuperäistä kamaa tuki ole. Ihan asialliset nastarenkaat on tässäkin Kia Riossa Dunlopin nastakummit tuommoisessa kohtalaisessa koossa, jota en ajan säästämiseksi tarkastanut, mutta 15 tuumana se näyttää olevan. Ei varsinaisesti käytetyn autoyksilön vika, vaan tässä taas kerran joudutaan heristämään nyrkkiä tuonne asialaisten autosuunnittelijan suuntaan. Kenen idea on ollut laittaa samaa ryppääseen tänne ratin puolan taakse? Kaiken näköisiä nappeja, joilla ei mitään tekemistä toistensa kanssa, niin kuin esimerkiksi ratin lämmitys ja ajovakautuksen poiskytkentä päällekkäin. Niin kuin, mitä te oikein ajattelitte? Tän ikäisissä korealaisissa autossa on muuten semmoinen juttu, että tähän autoon valituista nastarenkaista huolimatta, niin suosittelen talveksi kitkarenkaita. Yksinkertainen syy siihen on se, että näissä on ihan valtava rengasmelu. Tämä pitää semmoista todella pahasti korviin soivaa jollotusta tuolla maantien nopeuksissa ja pikkasen pienemmissäkin vauhdissa. Ja siihen nyt valitettavasti ei ole oikein mitään järkevää eikä edullista keinoa muuttua tosiaan kitkarenkaiden käyttö talvisaikaan. Tästä nastarenkaista pitää ottaakin sen verran takaisinpäin äskeistä lausuntoa, vaikka näissä on pintaa ja nastoja ihan kohtuullisen hyvin, niin nämä näyttää olevankin valmistettu alkuvuodesta 2013. Eli nämä rupeaa olemaan semmoinen 7 vuotta kohta ikään näillä kumeilla. Ja se ei nyt ihan suoraan sanoa kyllä autorenkaalle tai varsinkaan nastarenkaalle tai talvirenkaalle yleensäkään niin kovin suositeltavaa. Että noin vanhoilla kumeilla ajeltaisiin, mutta ehkäpä niillä nyt vielä sitten liikkuu. Arvasitte varmaan jo, paikkapullo on vanhentunut. Oikein mainiossa kunnossa näyttää tämäkin Kia Rio olevan. Etuvalot on näköjään suunnattu pikkasen ylös ja siellä etuapurungossa on pikkasen sitä pintaruostetta, mutta muuten auto näyttää olevan varsin napakassa kunnossa ja sitten on varmasti jollakin kulkupeli vielä pitkäksi aikaa. Jos et vielä seuraa Turlasin kanavaa, niin sen saa tuosta vierestä pyörimään ja sitten tuosta saa seuraavan videon pyörimään näytölle, niin onpahan muutakin tekemistä sulla duunissa kuin varsinaiset työt. Moi!